Morjesta. 5. joulukuuta 23. Nyt tämmönen pieni väliaikainfo. Ihan pieni hetki, 5 minuuttia niin ollaan perillä. Niin, väliaikainfo tähän väliin nimittäin. Tämä kalenteriluukku nyt tulee tänään poikkeuksellisesti myöhään. Todennäköisesti vasta tänään iltamyöhällä tai sitten vasta yöllä. Mä käyn nyt nopeasti tiputtamassa tämän kassan tuohon kämpille ja jatkan sitten takas liikenteeseen. Ei voi mitään, välillä nämä arkipäivät on tällaisia hektisiä. Eikä mene suunnitelmat ihan niin kuin ajatellut. Mutta pyritään nyt siihen, että seuraavat kalenteriluvut tulisi sitten suhteellisena ajallaan. Semmoista. Mutta ei mulla tässä nyt muuta. Palataan asiaan. Jees. Nähdään illalla sitten. Joo, moro. Okei. Moro. Kiire. Se luukku avataan, oli kiire tai ei. Numero 5. Ei näitä selitellä näitä asioita. Otetaan se vaikka tuolta ihan viimeisestä tai toisiksi viimeisestä. Katoa. Sehän on torvi. Vähän niinku toi yksikin saatana torvi, joka lähti taas sinne liikenteeseen.